Morjesta kaikille. Nyt lähtee liikkeelle Golfarin treeniohjelman rakentaminen. Ja tänään täällä fysiikillä, mutta ihan ensimmäisenä mä haluaisin kysyä Ismo sulta, että kuka sä oot ja missä me ollaan oikein? Joo, tosiaan Valmennusstudio Fysiikillä ollaan ja mä oon Ismo Uusiuola, paikan toinen yrittäjistä ja fysiikkavalmentaja reilu 10 vuoden kokemuksella. Ja tosiaan kun lähdetään tänään sitä harjoitusohjelmaa tekemään, niin liikkuvuus olisi päivän teema. Hyvä. Eli ensimmäisenä katsotaan siis miten tämä kanki liikkuu niin sanotusti, koska golfissa se liikkuvuus on hirveän tärkeää. Ja sitten sen pohjalta lähdetään rakentamaan sitä treeniohjelmaa mulle. Että mitä sitten mun spesifisti pitäisi tehdä. Toki se on sitten niin kuin laajennettavissa myös kaikille. Ajatus on, että sieltä voisi saada sitten vinkkejä alkuun. Mutta kerro vielä lyhyesti, että mikä teillä on täällä erityistä täällä fysiikillä, näin niin kuin ihan paikkana, että ei ole ihan niin kuin normaali sali niin sanotusti. Joo, ei ole yleinen kuntosali. Meillä on aina paikalla valmentaja ja sitten parivalmennuksessa asiakkaat. Myöskin pienryhmävalmennuksia pyöritetään ihan viikoittain. On ne sitten kaveriporukoille tai firmaporukoille tai sitten tällaisia niin sanotusti viikoittain pyöriviä treenirinkejä, missä ihmiset on sitten mukana. Just näin. Erityisen hyvä tämmöiselle meikäläiselle, kun tuseeraa menemään sit salilla mitä sattuu, niin saa sitten aina vähän sen jeesiä siihen. Hyvä. Lähdetään liikkeelle ensimmäisenä tosiaan liikkuvuuskartoituksesta, jos sitä siksi voi kutsua. Ja katsotaan, minkälainen homma saadaan aikaiseksi. Kyllä. Hyvä. Lähdetään liikkeelle. Ja meillä on siis tiedossa TE3 liikkuvuustesti. Niin mitäs me nyt oikein aletaan tekemään? Sulla on jotain tablettia ja tämmöistä apuvälinettä. Kyllä. Että eikö me vaan venytellä tässä ja sä mittailet vai mitä me tehdään? Me haetaan ihan dataa sieltä kehon nivelteen liikelaajuuksista. 13 eri liikettä, aktiivista liikkuvuutta mitataan, eli sun omalla lihasvoimalla viet sitä nivelen liiket niin pitkälle, mitä sieltä sitä liikettä syntyy. Ja sitten halutaan sieltä tämän niin sanotusti digitaalisen vatupassin avulla, niin löydetään asteet. Joo, täällä. Ja se antaa sieltä sitten meille info tänne pädiin. Päästään katsomaan, onko siellä minkälaisia puolieroja nivelten liikelaajuuksissa, onko kiristystä, mennäänkö jopa vähän niin sanotusti yliliikkuuden puolelle. Eli täällä saadaan aika hyvin ihan numeroina siitä dataa sieltä, että kuinka paljon sieltä liikelaajuutta löytyy. Ja mihin me sitten lähdettäisiin niinku sitä liikkuvuusharjoittelua ehkä tarvitseen siellä. Eli nyt ei ole kysymys siitä, että miltä asiat näyttää tai mitä, vaan että me pystytään oikeasti mittaamaan niitä laajuuksia sieltä. Okei, no niin, kuulostaa fiksulta. Mä oon itse aina kova data-ihminen, niin mua kiinnostaa hirveästi, että voidaanko me sitten jossain kohtaa tehdä niin, että mitataan, että onko asiat parantunut? No tämä on nimenomaan semmoinen seurannan työkalu meillä myöskin. Kaikissa asiakassuhteissa käytännössä aloitetaan tällä testillä, saataisiin siitä liikkuvuudesta selkeästi faktaa. Ja sitten sitä voidaan muutamien treeniviikkojen jälkeen seurata, että onko ne tietyt alueet, mihin haluttu vaikuttaa, niin mennyt eteenpäin. Mahtavaa. Hyvä. Mitäs seuraavaksi tapahtuu? Lähdetään sieltä testiä tekemään. Niin. Nyt meillä alkaa olla niin kuin aika lailla kaikki valmiina, niin miten tämä testi menee tästä läpi? Meillä on jotain alkusettia tiedossa ja sitten lähdetään testaamaan. Lyhyesti ihan pari tämmöistä kyselyä, jotka nyt ei suoranaisesti testin tuloksiin vaikuta, mutta vähän kartoitetaan sun omaa fiilistä. Eli onko nyt ollut jotain jatkuvia kiputiloja kropassa? Okei, eli siis nyt käytännössä etsitään niinku paikkoja vähän, missä on jäykkyyttä. Niin, juuri näin. No mulla on itsellä varmaan semmoinen aika perinteinen, että tämmöinen toimistotyöntekijän juttu, että varmaan niin niska ja hartiat on yleensä vähän jumissa, että niska varsinkin on vähän kipeä. Mutta sitten kyllä mulla on aina ollut toi alaselkä on ollut semmoinen niinku tavallaan heikko kohta ehkä siinä mun niinku tekemisessä, että se niinku usein kipeytyy. Ja siellä on niinku varsinkin niinku nivelten kanssa on sitä, että niitä sitten saa aukoa ja kaikkea muuta ja tosi paljon pitää tehdä töitä sen eteen. Kyllä. Eli tänne voidaan laittaa ainakin tuo alaselkä. Miten asteikolla 1-10, jos tuohon lähtisit valitsemaan? No ehkä mä sanon, että 6. Noniin. Se on niinku se meidän. On hyvä semmoista alkuinfoa, mistä sitten voidaan vähän myöskin testituloksia verrata, että mistä se saattaisi sitten johtua. Onko meillä jotain, mitä löydetään sieltä liikkuvuustestistä, jotka saattaa niinku aiheuttaa osaltaan sitä alaselkäkipua?
Just näin. Ja muita paikkoja sieltä. Hyvä. Täytetään loppuun ja alkaako meillä seuraavaksi sitten liikkeet vai? Joo, sitten kun ollaan saatu nämä täältä täytettyä, niin sitten lähdetään ihan testiä tekemään. Noniin, mahtavaa. Joo, lähdetään nyt ihan tekemään sitten testi, niin ensimmäisessä liikkeessä ota tämmönen otekepistä, rennosti johon etuolkapäille, ota ristiin kiinni, niin että mä näen ton ruudun tossa ja pyritään pitää lantio paikallaan, lähdet kiertää sieltä rintarangasta yhden kerran vasemmalle, yhden kerran oikealle ja mä painan aina tuloksen sit ylös tossa, kun oot päässyt sinne liikkeen äärilaitaan. Eli ei tarvitse käyttää voimaa, viet oman liikkuuden rajoissa sen verran pitkälle, mitä sieltä tuntuu tulevan liikettä. Ota vähän polvia pehmeäksi, saat pitää pikkasen takareidet kiinni siellä penkissä. Ja vasemmalle kierretään sieltä. No, aina mennä vaan, hyvin löytyy liikettä. Ja pidä keppi vaan paikallaan ja otetaan sieltä tulos ylös. Noin, sit palata keskustaan. Sitten jälleen pidetään lantio paikallaan ja nyt lähde oikealle kiertää. Rennosti siihen ekaan kohtaan, missä rupeaa kiristystä löytyy. Noin, keppi paikallaan vaan. Hyvä, ok, palauttele sieltä. Otetaan eteenpäin tosta ja sivutaivutus on seuraava. Nyt mietin, ettei lähde yhtään kiertämään kroppa, vaan kahden seinän välissä rauhallisesti taivuttelet sieltä sivulle ja vasemmalle ekan. Siellä jälleen lantio paikallaan. Hyvä, sitten tuo vaan ylös. Ja sitten sieltä oikealle sama homma. Ja lantio pysyy siellä. Hyvä, noin, jes. Sitten seuraavan testiin otetaan takareiden venyvyyttä sieltä testiin. Nyt kun otat tässä liikkeessä, ensimmäisessä versiossa pitää nilkka koukussa, eli samalla tavalla kuin äsken. Joo. Polvi on ihan suorana ja lähde nostaa jalkaa rauhassa sinne niin korkealle kuin tulee. Joo. Oikea jalka pysyy penkissä kiinni. Yes. Sieltä rauhallinen nosto. Ja otetaan sieltä sitten liikkuvuudet ylös. Noin, pidä hetki siellä. Hyvä. Jes, tuo vaan rauhassa alas. Ja sitten sama juttu oikealta, nilkka koukistettuna, rauhassa lähdet nostaan sieltä kohti taivaita. Hyvä, noin. Sitten mennään seuraavaan testiliikkeeseen ja tässä voit kääntyä sinne oikein kyljen päälle, ihan kylkimakuulle. Oikea käsi saa tulla vähän kuin tyynyksi sinne. Ja nyt mietit, että oot kahden seinän välissä, jalat päällekkäin, lantio vähän eteenpäin vielä, oot ihan suorassa. Lonkan loitonusta testaillaan niin, että sä lähdet nostaa jalkaa mahdollisimman suorana kohti kattoa, ilman että täältä lantio keikkuu mihinkään. Ja ei karkaa varpaat tonne eteen myöskään. Joo. Aktiivista nostoa sieltä, hallitusti lähdet tuomaan kohti kattoa. No, jes, tulla vaan. Vielä pysyy lantio paikallaan. Sitten stoppaa siinä vaan, ettei lähde lantio kippaamaan. Noin. Ok. Sitten voit heittää sieltä toiselle kyljelle ja mennään toisinpäin. Sieltä sama homma. Ja sitten sieltä lonkan loitonnusta lähdet nostaa rauhallisesti kohti kattoa. Hyvin pysyy tuolla lantio paikallaan. Ja sieltä tulos ylös. Noin, sieltä löytyy ihan hyvin. Tasaisesti liikettä molemmin puolin. No. Selimakuulle voit tuoda polvet ihan tänne rintaan, ottaa sieltä säärien edestä kiinni. Ja nyt tuonne vasemman jalan tippuu ihan rennoksi sinne kohti lattiaa. Olla ihan rentona täällä. Kuitenkin paina hyvin alaselkä tukevasti tänne kiinni. Ja nyt testaillaan tosta ensin tän reisiluun kulmaa ja sitten sääriluun kulmaa myöskin. No, sitten tuo vaan tää jalka ylös ja sen jälkeen voit antaa sen oikein tippua sieltä rennosti alas. Taas on alaselkä hyvin tuolla penkissä kiinni. Sieltä päin makulle ja nyt lähdetään seuraavaksi sitten golfiin. Ihan mielenkiintoisia liikkuvuuksia testailemaan lonkan sisä-ulkokiertoja. Tuo vähän eteenpäin vielä, saadaan ihan varpaatkin saa tulla penkille. Ja nyt lähdetään täältä nostaa polvi 90 asteen kulmaa. Reidet on just tukevasti siellä penkissä, vierekkäin. Ja nyt kun lähdet täältä kiertää lonkkaa, ulkokiertoa, katso, ettei lähde yhtään lantio nousee mukaan. Eli saat vaan tiputella säärtä sinne toisen jalan päälle. Noin. Hyvä, tuo pikkasen ylöspäin. Lähtee vähän täältä turhan paljon. Okay. Täältä ei pääse nousemaan. Noin. Okei, eli pidetään toi niin tuolla ja sitten... Kokonaan lantio tukevasti paikallaan. Vielä voit nostaa vähän ylöspäin sinne 90 kulmille, niin otetaan sieltä ylös. Hyvä. Sitten otat tuosta toinen jalka pystyy ja sieltä sama homma. Eka toi tonne. No, lantio paikallaan ja sitten täältä lonkasta kiertää.
Hyvä, ok. Sitten mennään vielä taas vasen jalka sinne 90 asteen kulmille ja nyt lähdetään, itse tältä puolelta tiputellaan sen sisäkiertoon nyt sitä lonkkaa, pidä tarkasti polvet aika lähellä toisiaan ja nyt sinne ulospäin lähdet kaataan säärtä. Täällä pysyy jälleen hyvin lantiopenkissä kiinni ja sieltä, hyvä. Noin, sitten vielä toisinpäin oikealle sama homma, täällä pysyy lantio tukevasti kiinni. Ota vähän tonne keskemmälle polveen, noin. Hyvä sieltä. Siinä menee pikkasen vielä, all right. Yes, hyvä. Sieltä löytyy hyvin liiket sisäkiertoon. Ihme, että swingi kulkee. Kyllä. Sitten tosiaan voit tulla vähän tähän suuntaan ihan sen boksin reunalle, niin nyt saisit vasemman käden nostettua kyynärpää tuonne 90 asteen kulman sivulle tähän tyyliin. Ojentaja pysyy siellä boksissa. Eli tossa. Hartia alhaalla ja pikkasen alempaa kyynärpää tossa noin. Sitten lähden rystysi kaataa sinne penkkiä kohti olkapäätä ulkokiertoon. Saa mennä niin pitkälle kuin tuntuu rennosti tuleva. No, menis. Juu, saa mennä vähän menis enemmänkin. Ylikin vielä, mutta 90 onkin semmoinen tavoite, mitä haetaan. Sitten sieltä just tuohon suuntaan nyt tarkasti. Just tolle, että ei lähde yhtään nouseen toi. Tässä otetaan täältä puolelta vähän tuohon pääsen. Okay. Pikkasen lähden vielä oikein hakea painetta tänne mun sormia kohti, ettei se lähde yhtään se olkapää liukuu eteen. Jop, siellä pidä vaan. Siinä varmaan. Ei lähde sitten. Tulee lapa sieltä ylös. Hyvä. Sitten otetaan vielä toinen ja rauhassa kohti penkkiä. Ja siinä ota vaan seis. Okei, nyt meillä on kaikki liikkuvuustestit tehty, niin päästään katsomaan tuloksia seuraavaksi sitten. Joo. Testi tehty ja ehkä voi sanoa itse, että ainakin itse nyt kun tehtiin, niin huomasin niin kuin aika hyvin, että jotakin siellä oli. Erityisesti just nyt vaikka siellä alaselässä, niin huomasin heti, että tavallaan kun se ehkä oikealla tavalla käskit niin kuin tietyllä tavalla liikkumaan, niin sitten se ottaakin kiinni sieltä. Että tavallaan sitä niin kuin huomasi. Mutta minkälaisia nyt huomioita sä niin kuin nopeasti teit siitä testistä tai mun liikkuvuudesta tai muuta? Että onko ihan niin kuin menetetty peli vai missä niin kuin mennään? Ei missään nimessä. Tähän antaa tosiaan tällaisen ihan liikkuvuuspisteytyksen myöskin. Eli kun näitä T3-testejä on ympäri maailmaa mittailtu 20 000 ynnä muuta, kaikki tulee tänne pilveen, niin pystyy myös omaan ikäluokkaan arvioimaan, niin kuin vertaamaan, että minkälaiset sun tulokset on verrattuna muihin samanikäisiin. Joo. Ja sulla on käytännössä niin 9-8-100 on maksimi, että sulla on kyllä niin liikkuvuus on tosi hyvällä tasolla. Eli kyllä se niin liikelaajuuksia löytyy reippaasti. Vaikka itse tuntui siltä, että okei, tuossa oli niinku tosi tai niinku itsellä oli semmoinen olo, että oli tosi jäykkä, koska mentiin sinne niinku äärirajoille jotenkin. Joo, kyllä. Siis totta kai kyllähän se voi tuntua sellaisena kiristyksenä, kun me mennään sinne hyvin lähelle liikelaajuuden niin äärilaitaa, totta kai. Joo, eli just kun jos katsotaan näitä pisteitä, niin vielä sitten tarkemmin testi kerrallaan. Täällä on T3 asettamaa tavoitetta, esimerkiksi rintarangan kierto, 60 astetta. Sulla löytyy sieltä 63 sinne vasemmalle, missä puhuitkin, että just oikealta puolelta rupeaa ottaa kiinni, mutta sitten oikealle 69 astetta. Pikkasen puoliero antaa, eli kun mennään 5 astetta tai ylitte sen puolieron kanssa, niin siellä voi olla semmoinen mahdollinen paikka, mihin voi vähän enemmän sitä kireitä puolta sitten siihen panostaa ja sen liikkuvuutta kehittää, mutta tämäkin menee niin kuin tämän annetun vertaisarvion niin kuin yläpuolelle. Toki esimerkiksi tämä 60 astetta golfarille voi olla sellainen, että isommastakin liikelaadusta on hyötyä, jotta saadaan sitten sinne isommalta ja pitemmältä matkalta myöskin voimantuottoa. Sitten me lähdettiin testailemaan näitä nilkaliikkuvuuksia. Siellä olisi 20 astetta nilkan koukistusta vähimmäistavoitteena, joka riittäisi niin kuin siihen, että erilaiset syväkyykyt ja muut onnistuu, että ainakaan sieltä nilkaliikkuvuus ei silloin niissä liikkeissä, esimerkiksi kuntosalilla, niin tulisi vastaan. Ja tämähän menee niin kuin reippaasti jopa sen ylitte siellä, että nilkaliikkuvuus varmasti pelittää hyvin. No sitten meillä oli jalan nostot nilkka koukistettuna, eli just saataisiin vähän sitä pohjetta mahdollisesti mukaan siihen lonkakoukistuksen testiin. Se oli vähän kireempi kuin sitten tämä nilkka suoraan tehty, mutta molemmat tulee lähelle sitä 80 astetta. Lonkaojennustesti tehtiin sieltä sekä lonkakoukista että sitten etureidellä nelipäisen reisilihaksen tilannetta mittailtiin, niin siellä oli jopa sieltä oikein reippaasti liikettä lonkaojennukseen. Noin 10 astetta nollakulma alle saisi tulla se reiden taso, oli 29-26, eli siellä voi olla jopa sitten ihan paikka
enemmän jopa vahvistaa niitä tiettyjä lihasryhmiä, esimerkiksi lonkakoukista, ja kuin että niillä olisi tarvetta suuresti venytellä niitä niin sanotusti auki. Eli sitten taas se toinen puoli just, että sitten viimeisenä otettiin vielä niitä olkapään liikkuvuustestejä, niin siellä mentiin ihan kirkkaasti tavoitteisiin, ulkokierto jopa vähän pysähtyi tuohon penkkiin, että olisi varmaan tullut vähän pitemmällekin sieltä. Mutta toki myöskin tähän suuntaan sieltä on hyvä löytyä olkapäästä liikkuvuutta, muun muassa siellä swingilyönneissä, joten näitäkin liikelauksia niin harjoittelulla on syytä ylläpitää. Yes. No nyt on katsottu vähän niin kuin tuloksia, todettu, että siellä on niin kuin hyviä juttuja, mutta ehkä niitä kehitettäviäkin asioita. Mutta mitkä olisi nyt sitten mun treeniin semmoiset, jos mä mietän niin kuin golfarina ja tämän pohjalta, ja sitten kun sä pohdit nyt sitä niin kuin treeniohjelmaa, niin mitkä olisi semmoiset 3 tärkeintä asiaa, jotka tästä pitäisi niin kuin ottaa meikäläiselle, että mitä mun pitäisi erityisesti niin kuin huomioida, tehdä tai kehittää? Joo, no täällä oli siis rangan liikkeessä sinne kiertoa ja sivutauuksia oli hyvin liikelaajuutta kyllä, mutta pikkasen puolieroja ja sitten kuitenkin sulla on sitä alaselkävaivaa ollut ja vähän tuntuu jatkuvasti olevan, niin vähintään ylläpitää niitä liikelaajuuksia siellä, ehkä jopa sopivasti kehittää, mutta sitten samalla luodaan nimenomaan voimaa sinne keskivartaloon, mikä sitten osaltaan se, että siellä on parempi lihaskunto, parempi voimataso siellä keskivartalossa, niin se totta kai auttaa siihen kestämään kaikkea sitä kuormitusta, mitä muun muassa golfin pelaamisesta tulee. Ja mä huomaan kyllä sen, että jos mä pelaan paljon tai pitkän kierroksen jälkeen, kyllä mulla alaselkä on ja siis kyllä, niin kuin kroppa on sieltä niin kuin erityisesti väsynyt. Joo, ja siis ihan keskivartalon voimaharjoittelu, niin se olisi sitten, totta kai se liikkuvuusharjoittelun ohella, niin erittäin tärkeää, että sitä täytyy vahvistaa myöskin niitä lihaksia siellä. Yes. No sitten muuten ehkä toi takareisien testi nyt oli näistä lähestulkoon ainoa, mikä selkeästi pikkasen jäi sinne punaiselle, eli aliliikkuvuutta niin sanotusti tavoitearvoihin verrattuna. Niin sinne takareisille kannattaa ottaa sellaisia harjoitteita, liikkuvuusrutiineja, joita sä tekisit sitten just niin kuin tämmöisiä dynaamisia harjoitteita, voi vaikka tehdä ihan joka päiväkin minuutin sarjan. Ja vähintäänkin sitten ennen kuin lähtee rundille golfiin, ennen kuin lähtee tekemään jotain muita fysiikkatreenejä, lähtee lenkille, lähtee tekemään salitreeniä, niin nämä liikkuvuusrutiinit olisi nimenomaan loistava paikka ottaa ennen sitä harjoitusta. Just näin. Siinä varmasti niin kuin tärkeimmät sitten ehkä ylläpitää näitä olkapään liikkuvuuksia. Venyttely sinänsä on vain yksi harjoitusmuoto sen liikkuvuudelle. Sä et välttämättä tarvitse sitä niin paljon. Sä voit tarvita enemmänkin sitä voiman tuoton kautta tulevaa pitkien liikelaajuuksien voimaharjoittelua, mikä myöskin kehittää liikkuvuutta niin kuin siinä samassa. Ja totta kai tämähän ei ole pelkästään nyt niin kuin golfareille, vaikka me tässä niin kuin golfareille tätä niin kuin sommitellaankin niin kuin meikäläisen tapauksessa, koska mä haluan optimoida sitä, mutta yhtä lailla muille urheilijoille, oli se sitten jalkapallosta niin kuin lentopalloon tai voimannostoon tai mihin tahansa, niin pystyy sitten niin kuin tätä niin kuin analyysiä käyttämään ja kehittämään. Varmaan ihan myös normaalisti niin kuin kuntoilijalle. Ihan normikuntoilijoilla todella erittäin toimiva testi ja sitten totta kai myöskin niin urheilulajien tarpeisiin vähän räätälöitynä. Eli jos miettii vaikka tämä takareen testiä 80 astetta, niin jollekin voimistajalle se ei missään nimessä tietenkään riitä. Et jotkut urheilijat tietysti niin vaatii isompia liikelaajuuksia, mitä tänne niin testin viitearvoihin on asetettu, mutta sitten se totta kai pitää suhteuttaa niin siihen, että mitä varten me sitä liikkuvuusharjoittelua ja voimaharjoittelua lähdetään sitten niin tekemään. Just näin. Niin sieltä sitten hakee ne tietyt pointit, mutta se on sitten tietysti aina valmentaja ammattitaidosta, että näkee ne niin tärkeimmät jutut sieltä. No onneksi se ei ole nyt ongelma. Se ei varmasti. Hyvä. Hei, kiitos Ismo tästä. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä tein tämmöisen testin, vaikka pitkään onkin urheilu. Ja toivottavasti kaikki muutkin sai vähän niin kuin vinkkejä siitä nyt ihan vaan niin kuin omaan treeniin jo valmiiksi. Mutta sitten tämmöinen testi niin auttaa siinä, että voi löytää niin kuin niitä omia heikkouksia ja vahvuuksia. Mä itse henkilökohtaisesti voin sanoa, että mä vähän niin kuin tiesin niin kuin tietyt jutut, mutta sitten esimerkiksi niin kuin toi takareisi ja sitten noi olkapäät ja muut, niin tavallaan ei mulla ollut niin kuin siitä niin kuin käsitystä, että onko ne niin kuin hyvät vai ei ja päästään kehittämään se voisi ehkä lisätä tuohon, että usein sen kyllä tiedostaa, että missä niin kuin niitä omia ongelmakohtia on. Mutta se, että jos me saadaan tänne nyt numeroina ja sieltä saa vähän ehkä jopa sitä motivaatiota löytää sitten siihen harjoitteluun sitä säännöllisyyttä. Ja se on ainoa tapa tuossa liikkuvuudessa, että se kehittyy kaikki tulokset niin sanotusti vihreälle alueelle, että niitä jaksaa vaan hinkata niitä liikesuuntia sieltä pikkuhiljaa auki. Ja ehdottomasti mä itse odotan sitä, että mä pääsen sitten niin kuin jonkin niin kuin treeniajan jälkeen, niin päästään tekemään vaikka uudestaan ja katsoa, että miltä tämä kokonaisuus näyttää, että ollaanko menty parempaa vai huonompaa. Ja se on itselle semmoinen niin kuin
jo pelkästään sen takia, että jos me ollaan menty, mulla on semmoinen olo, että me ollaan menty huonompaan, niin mä en kehtaa tulla uudestaan. Että se on niinku, jos vaikka se on sitten siitä kiinni. Mutta hei, mahtavaa. Kiitos Ismo vielä kerran, että saatiin tehdä tämä. Ja tosiaan, jos tulee jotain kysymyksiä, mitä tahansa muuta, niin heittäkää vaan tulemaan, niin pyritään auttamaan nimenomaan golfarin näkökulmasta sitten siinä niin kuin hyvien treenien löytämisessä nyt kesällä ja sitten myöskin kohti syksyä. Kiitos. Kiitoksia.